Mä oon siis Martti Hyvänen ja on ollut tässä Compensate.com verkkosivustoprojektissa niin yhtenä devaajana. Ja tämähän lähti, Minna kertoi tuosta tästä, että kuinka voi ostosten yhteydessä suoraan kompensoida, mutta mistä tämä Compensate.com verkkosivustoprojekti lähti, niin tämmöisestä kuukausikompensoinnista, eli käyttäjä voi laskea oman hiilidioksidijälkeensä ja kompensoida sitten kuukausittain oman hiilijalanjälkeensä kerralla. Kun me tultiin tähän projektiin, niin se oli suunnilleen vuosi sitten ja siinä oli deadlineen aikaa tuommoinen 38 työpäivää, eli deadline oli aika tiukka, joka osaltaan vaikutti näihin ratkaisuihin, mitä me sitten tähän valittiin. Ja sitten itse asiassa, kun katsottiin kalenteria vähän vielä tarkemmin, niin huomattiin, että me oltiin hiihtolomalla Villen kanssa, kenen kanssa tehtiin tätä, pääasiassa Panua myös, joka on täällä, niin on ollut mukana tässä tekemässä. Ja sitten vielä sattui tuohon, julkaisu oli keskiviikkona 24.4. niin edellinen viikko oli tämä pääsiäinen siinä sopivasti, eli siinä meni myös pari työpäivää, eli tuohon jäi sitten 31 työpäivää tähän tekniseen toteutukseen. Ja tämä aloitettiin siis, tätä konseptiahan oli kehitetty jo pitkään, mutta tämä verkkosivustoprojekti aloitettiin sillä lailla from the scratch, eli mitään leiskoja eikä mitään ei vielä ollut, kun me alettiin tätä tekemään yhdessä Kallan ja Verklikin kanssa. Ja vaatimukset oli, että johtuen tästä deadlineista, niin tämä pitäisi olla tosi nopea kehittää. Ja myös skaalautuvuus liikennemäärille pitäisi olla hyvä, koska tavoitteena oli kuitenkin globaali markkina. Ja muita vaatimuksia niin on tietysti käyttäjäystävällisyys ja tietoturva. Haluttiin, aina kun käsitellään maksuja, niin halutaan keskittyä erityisesti tietoturvaan. Et silloin. Ja tämmöiseen arkkitehtuuriin me sitten päädyttiin, eli meillä oli frontissa Angular Spa-sovellus ja se hostattiin Google App Engineessä. CMS-ratkaisuna meillä oli Contentful sisällönhallintajärjestelmänä. Tietokantana me käytettiin Firebasein Firestore-tietokantaa. Ja sitten meidän omat backend-funktiot ja logiikat me tehtiin Google Cloud-functioneilla. Ja sitten maksuvälittäjänä, payment gatewaynä, meillä oli Stripe, joka tukee näitä kuukausimaksuja. Ja mä käyn näitä nyt vähän yksi kerrallaan vielä tarkemmin läpi. Ja tosiaan Angular on Googlen kehittävä JavaScript-framework, ja se mahdollistaa tämmöisen spa-sovelluksen kehittämisen aika nopeasti. Ja syitä, miksi me haluttiin, niin just tämän käyttökokemuksen takia haluttiin tehdä spa, ja siihen Angular on hyvä. Ja tämä on todettu tosi luotettavaksi myös niin kuin suurissa palveluissa, eli tässäkin se skaalautuvuus, sitten kun sovellus kasvaa, niin pysyy hallussa. Ja Googlehan käyttää tätä muun muassa omissa palveluissaan. Ja muita, mitkä puolsi tätä Angularin valintaa, niin se oli tiimille tuttu, että kun on tiukka deadline, niin siinä yleensä ei haluta hirveästi opetella uusia juttuja. Ja sitten toisaalta niin tässä käytettiin tätä hiilijalanjälkilaskurina niin Sitraan kehittämää elämäntapatesti, joka oli myös tehty tällä Angularilla, niin se saatiin sitten sama ratkaisu tähän muuhun sovellukseen, jota muutenkin haluttiin jo käyttää. Tämä fronttisovellus sitten me hostattiin Google tuolla Cloudin App Engineessä, joka on siis tämmöinen serverless hosting ratkaisu, eli se skaalautuu automaattisesti, kun liikennemäärät kasvaa, mutta jos siellä ei ole yhtään liikennettä, niin se ei myöskään niin maksa silloin mitään, eli myös se hinnoittelu menee sen käytön mukaan, joka on näille serverless-ratkaisulle yleensä aika tyypillistä. Se on myös tosi nopea ottaa käyttöön ja ylläpito vapaa, eli se ei vaadi meiltä mitään palvelimien päivittämistä. Se tapahtuu siellä Googlen puolesta sitten automaattisesti, eli meidän devaustiimi ei tarvitse noista päivityksistä murehtia.
Contentful oli tosi tärkeä osa tätä meidän ratkaisua, eli haluttiin, että sisältö on helposti päivitettävissä Compensatein porukalle. Ja muita syitä, miksi me just valittiin niin kuin Contentfuli, niin, ja miksi me tykättiin siitä, niin tähän ratkaisuun, niin siinä sen oman sisältöhierarkiansa voi luoda ihan vapaasti, eli Contentfuli ei ole suunniteltu mihinkään tiettyyn tarpeeseen, vaan se on niin kuin yleinen sisällönhallintajärjestelmä. Eli sitten on sun päätelaite sitten, mihin sisällönhallintaa teet, niin mobiili tai web tai joku ihan muu, niin tämä soveltuu siihen, koska sen sisältöhierarkia voi luoda ihan vapaasti. Et Contentful ei tee mitään oletuksia, että minkälaista sisältöä sulla on. Ja muita hyviä puolia on, että se tukee kieliversioita valmiiksi, eli ei tarvita mitään plugineita tai muita kieliversioita varten. Ja myös tämä, mistä Peterkin puhui, että se on ylläpitovapaa. Ja yksi tosi hyvä puoli siinä, että siinä on tosi nopeat rajapinnat. No tuossa näkyykin tuo kuva, niin toi on aika hitaalla netillä vielä. Eilen testailin ja otin tuon, niin ne noi entriesit tulee Contentfulin rajapinnasta, niin siellä on 14 ja 25 millisekuntia. Ne tulee todella nopeasti ne rajapintavastaukset ja ihan ilman mitään konfausta. Eli jossain sisällönhallintajärjestelmissä, missä se infra ei tuu mukana, kun sä ostat pelkän tai otat käyttöön pelkän sovelluksen, sun pitää rakentaa se infra itse, niin tämmöisiin tuloksiin pääseminen niin voi vaatia devaustiimiltä aika paljon aikaa ja konfaamista. Ja meillä sitä aikaa ei tässä hirveästi ylimääräistä ollut, niin tämä oli helpotus, että tämä toimii automaattisesti näin hyvin. Ja tässä on myös tämä Content Delivery Network valmiina, eli tarkoittaa sitä, että se sisältö on hajautettu ympäri maailmaa eri palvelimille, ja jos käyttäjä käyttää sitä vaikka Singaporesta, niin se sisältö ladataan Singaporen serveriltä, ja jos se käyttää Helsingistä, niin se ladataan mahdollisimman läheltä Helsinkiä. Ja joten kansainvälisessä palvelussa niin se nopeuttaa sitä palvelun käyttöä eri maissa. Ja vähän tästä sisältöhierarkiassa, eli Contentful ei luo mitään. Siellä on kyllä valmiita pohjia, mitä voi ottaa pohjaksi, mutta sisältöhierarkian voi aloittaa tähän nollasta, eli näin ei ole mitään, me on kaikki päätetty, eli minkälaisia nämä meidän sisältötyypit on. Eli tässä on vaikka esimerkkinä, meillä on tämmöinen page-sisältötyyppi, jolla luodaan uusi sivu, ja sitten me on itse laitettu, että mitä kenttiä meidän siihen page-sisältötyyppiin kuuluu, eli meillä kuuluu siihen vaikka otsikko, sitten tämä Slack, eli se sivun urli, ja sitten sisältö, joka on tämmöinen rich text-kenttä, ja sitten on kuva, ja sitten siihen liittyy tämmöinen referenssikenttä kuin components, eli joka sivussa voi olla yksi tai useampi komponentteja, ja sitten lisäksi siinä on viittaus toiseen sisältötyyppiin, joka meillä on tämmöinen SEO-sisältötyyppi, joka me on myös itse luotu, ja siinä on sitten tämmöisiä SEO-kenttiä, eli SEO-otsikkoja, SEO-kuvausta ja SEO-kuva, ja sitten erikseen Twitterille on oma kuva, joka voidaan asettaa tarvittaessa, että saadaan niin kuin SEO ja somea varten niin käytettyä. Ja sitten vähän tarkemmin vielä tästä komponenttisältötyypistä, eli meillä on sitten jokaiselle komponentille ollut tässä yleensä oma sisältötyyppi. Ja tässä on vaikka esimerkki tämmöisestä monitransfer-komponentissa, joka näkyy siellä Compensatein nettisivulla. Compensateillähän tämä läpinäkyvyys on tosi tärkeää, niin siellä sivulla on muun muassa tämmöinen, että mihin raha menee, ja siellä on ihan niin kuin nämä tiliotteet sitten pankista. Niin tässä näkee nyt tämän, että meillä on siis otsikko tähän komponenttiin ja ingressi, ja sitten on tämmöinen referenssikenttä noille bankstatementeille, mitkä näkyy tuolla oikealla. Ja tämmöinen voisi olla esimerkiksi yhden komponentin sisältötyyppi. Ja näin se sitten rakentuu, että sitten sivu rakentuu komponenteista, että näitä sisältötyyppejä sitten tehdään lisää. Firebasea käytettiin. Ja Firebase on siis tämmöinen web- ja mobiilisovellukseen kehitykseen suunniteltu alusta, ja sen idea on, että se nopeuttaa web- ja mobiilisovelluskehitystä. Siinä on erilaisia palikoita. Me käytettiin nytten tätä Firebase Auttia, joka siis on tämmöinen valmis ratkaisu käyttäjien autentikointiin. Ja se tukee valmiiksi erilaisia kirjautumistapoja, mutta meillä oli käytössä nyt sähköposti, Google ja Facebook-kirjautuminen.
Ja sekin on tosi nopea ottaa käyttöön. Ja mä en tiedä, jos joku on tehnyt joskus itse tämmöisiä from the scratch autentikaatioratkaisuja, niin siihen liittyy yllättävän paljon kaikkea, mitä pitää koodata. Että tämmöinen nopeuttaa tosi paljon tämmöinen valmis ratkaisu. Eli kaikki salasanojen palautukset ja sähköpostien vahvistukset ja just nämä eri kirjautumistavat, niin siinä on yllättävän paljon kaikkea tekemistä, joten tämä oli helpotus, että saatiin tämä Firebase autti käyttöön. Sitten meillä on tuommoinen reaktiivinen Firestore-tietokanta tietokantaratkaisuna, ja se myös skaalautuu rajattomasti. Ja reaktiivisuudella tarkoitetaan siis sitä, että kun siinä tietokannassa joku muuttuu, niin se päivittyy siihen client-sovellukseen automaattisesti ilman, että käyttäjän tarvii refreshata sitä sivua. Tämä oli meille oikeastaan semmoinen kiva bonus. Me haluttiin käyttää tätä Firestore-tietokantaa huolimatta tästä reaktiivisuudesta tämän skaalautuvuuden takia, mutta myös tämä reaktiivisuus niin tuo semmoisia kivoja bonuksia tuohon käyttöliittymään, että reaktiivisuus on ehkä tunnetuin Googlen jostain, vaikka Google Docs-palvelusta, missä moni voi ylläpitää sitä samaa tiedostoa tai päivittää samaa tiedostoa samaan aikaan ja kaikki näkee silti ne muutokset. Se on tämmöinen yksi esimerkki tästä reaktiivisuudesta. Ja maksuvälitys. Välittäjänä meillä on siis Stripe. Ja tämä itse asiassa valikoitu sen perusteella, että me tarvittiin kuukausimaksut. Ja tätä ei läheskään jokainen maksuvälittäjä tarjoa. Et maksuvälittäjähän on paljon tämmöisiä kertaostoksia, mutta sitten kun puhutaan kuukausitilauksista, niin vaihtoehdot kapenee. Ja miksi maksuvälittäjä ylipäänsä käytetään, niin taas sen nopeuden takia, että harvoin halutaan tehdä integraatioita joka pankki erikseen, vaan tämä maksuvälittäjä sitten huolehtii siitä, että pystytään erilaisilla maksutavoilla maksaa. Ja devaustiimin tarvii tehdä se integraatio vain yhteen palveluun. Ja tässä on myös niin kuin, tämä on nopea kehittää, eli tässä on Stripella on tosi hyvät tämmöiset kirjastot, joita devaajat voi käyttää, eli ei tarvitse edes suoraan sinne rajapintaan tehdä mitään niin kuin, pyyntöjä, vaan sekin onnistuu helpommin. Ja se on toki myös tosi turvallinen, että se on käytössä monessa ja auditoitu ja iso palvelu, joten se turvallisuus oli meillä tässä myös niin kuin, kriteerinä. Ja sitten omana tämmöisenä backend mikroservice-ratkaisuina me käytettiin Google Cloud Functioneita. Se on siis tämmöistä, jos AWS Lambda-funktiot on tuttuja, niin tämä on Googlen vastaava palvelu. Ja nämä myös niin kuin skaalautuu automaattisesti. Ja tämä hinnoittelu on tämmöinen vastaavasti kuin App Engineissä tämmöinen pay as you go, eli sitä maksetaan käytön mukaan. Jos siellä ei olisi yhtään käyttöä, niin ei myöskään maksaisi mitään. Ja nämä funktiot on siinä mielessä käteviä, että ne voi aktivoitua eri eventeistä, eli esimerkiksi jos tietokannassa tapahtuu joku muutos, niin me voidaan silloin aktivoida joku cloud function, joka tekee jotain. Mutta näillä voi myös rakentaa tämmöisen ihan perinteisen REST-rajapinnan, eli se triggeri voi olla myös ihan niin kuin HTTP-request, jolloin pystytään rakentamaan myös ihan tavallinen REST-rajapinta. Ja me käytetään vähän molempia tapoja tässä. Ja nyt oli oikeastaan käyty läpi nämä kaikki meidän pääpalikat tässä näin. Ja jos kun huomasitte, niin kaikille näille oli yhteistä oikeastaan, että nämä on tosi nopeita kehittää, ei vaadi ylläpitoa ja ne skaalautuu automaattisesti. Eli palvelu ei ole skaalautuva, jos yksikin sen vaatimista osista ei skaalaudu, joten sen takia on tosi tärkeää, että ne kaikki osat siinä palvelussa skaalautuu. Et mä yritin varata tuossa kaverille jalkapallolippuja Euroopan EM-kisoihin. Minulla on jo lippu, joten ei tarvitse huolehtia. Mutta katsotaan kaveri kanssa mukaan, niin jouduin tämmöiseen 1,5 tunnin jonoon siellä. Ja sitten kun pääsin lopulta sisään, niin liput olikin jo loppu. Että tämmöinen käyttökokemus ei ollut omasta mielestä ainakaan kiva. Niin just tämmöisellä skaalautuvalla arkkitehtuurilla ehkä voidaan välttää. Mä en tarkemmin tiedä, mikä UEFan saitilla ei skaalaudu, vai onko tähän joku muu syy, että tämmöinen jonotussysteemi on tehty. Mutta arvelin vaan, että se voi johtua siitä, että siellä on joku palanen, joka ei skaalaudu. Ja tämän ratkaisun hyötyjä
on, että toki, että näitä pilviratkaisuja hyödyntämällä me voidaan rakentaa tämmöinen prototyyppi tai MVP tosi nopeasti. Ja ne on myös tuotantokelpoisia, että se ei tarkoita, että se olisi vain joku väliaikainen, mikä meidän pitää sitten vaihtaa, vaan nämä kaikki ratkaisut on ihan isoissa palveluissa myös, niin kuin näitä käytetään. Ja näistä palveliresursseista ei tosiaan tarvitse murehtia, että nämä skaalautuu automaattisesti. Ja sitten tästä skaalautuvuudesta huolimatta tämä on myös tosi kustannustehokas ja ratkaisu, ja sitten tietoturva näissä on varmasti myös kunnossa. Ja kenelle tämmöinen ratkaisu sitten sopii, niin ainakin jos teillä on pieni tiimi, ettei ole varaa palkata tai mahdollista palkata 20 devaajaa esimerkiksi tai armeijaa devaajia, niin tällä pystytään tekemään nopeasti. Tai just niin kuin meillä, että on tosi tiukka deadline, tai sitten vaan, että halutaan jostain syystä muuten rakentaa MVTPtä tai prototyyppejä nopeasti. Tai sitten, että ihan muuten vaan halutaan keskittyä mieluummin siihen niin kuin palvelun kehittämiseen kuin tähän infran ylläpitämiseen, että itse mä en ole ainakaan hirveän innostunut noiden palvelimien konfaamisesta, että musta on kiva, että ne toimii ja niitä saa nopeasti pystyyn. Kiitos. Olisiko jollain jotain kysymyksiä?